ja tehtiin semmoinen oletus, että ehkä kirjallisuus on opettanut ehdokkaille jotain vallankäytöstä ja vallasta. Sitten vuorossa on Jussi Halla-aho. Kiitoksia. Oma valintani tähän valtateemaan liittyen oli George Orwellin teos 1984. Vasemmistoliiton kansanedustaja Anna Kontula, jonka kanssa en yleisesti ottaen ole kovin monesta asiasta samaa mieltä, sanoi muistaakseni viime viikolla jonkun täysistuntokeskustelun yhteydessä sellaisen asian, joka on itsellenikin käynyt usein mielessä, että George Orwell on kirjailija, johon kaikki viittaavat, mutta jota harva on oikeasti lukenut ja vielä harvempi ymmärtänyt. Mistä tässä kirjassa on kyse? Se on karikatyyri fasistisesta yhteiskunnasta. Se monesti tulkitaan vähän yksioikoisesti tai yksipuolisesti karikatyyriksi neuvostokommunistisesta järjestelmästä, joka tuotti valtavan pettymyksen vasemmistolaiselle Orwellille. Mutta se on karikatyyri ehkä laajemmin sellaisista piirteistä, joita liittyy kaikenlaisiin valtajärjestelmiin. Niin kuin fasismissa on ymmärrettävä se, että siinä ei ole kyse varsinaisesta ideologiasta, vaan metodista. Ja sellaiset tietyt fasistiset tendenssit on aina olemassa ja tavallaan aina väijymässä silloin, kun vallanpitäjillä on ote kahteen asiaan, josta ensimmäinen on menneisyys ja toinen on kielenkäyttö. Menneisyyden hallinta on oleellinen osa tätä teosta. Vaikka asiat menisivät yhteiskunnassa tavallisen kansalaisen kannalta aina kurjempaan suuntaan, niin jos hallitaan menneisyyttä ja voidaan jatkuvasti kirjoittaa uudelleen menneisyyttä, niin silloin voidaan aina osoittaa, että asiat ovat tänä päivänä paremmin kuin ne olivat ennen, vaikka ne todellisuudessa olisivat huonommin. Eli hävitetään sellainen objektiivinen, fiksattu historiankirjoitus ja menneisyys ja tehdään menneisyydestä tavallaan työkalu, jota voidaan muokata kaiken aikaa, jota voidaan käyttää vallankäyttöön tänä päivänä. Toinen oleellinen säie tässä kirjassa on kieli. Se, että voidaan kontrolloida kieltä, voidaan poistaa sanoja ja estää sillä tavoin rikosajatusten ja väärien mielipiteiden ilmaiseminen, kun hävitetään sanat, joita niiden ilmaisemiseen tarvitaan. Ja tämän kirjan päähenkilö Winston Smith kiteyttää tämän asian niin, että vapaus on vapautta sanoa, että 2 + 2 on 4. Jos tämä taataan, niin kaikki muu seuraa sitä. Ja tämä on minun mielestäni hyvin tärkeää. Sananvapaus, vapaus todeta itsestäänselvyydet, vaikka ne loukkaisivat jotakuta, on se kaikkein tärkein check and balance tällaisia totalitaarisia, fasistisia tendenssejä vastaan. Kysytään, kiinnostaa, kun viittasit Kontulan lausuntoon tässä, kädet ylös. Kuinka moni tässä lavalla on lukenut George Orwellin vuonna 1984? Melkein kaikki kädet nousevat. Mun mielestä Animal Farm on itse asiassa osittain parempi. Siinähän sanotaan, että kaikki eläimet ovat tasa-arvoisia, muut ovat tasa-arvoisempia kuin toiset. Hyvä. Jos saan kommentoida tähän, lyhyesti. Ilman muuta eläinten vallankumous ja 1984 muodostaa kokonaisuuden. Olisin ottanut ne molemmat tähän, mutta tässä sallittiin vain yksi. Hyvä. Sitten meillä on toinen kierros, että mikä kirja on muuttanut ajatteluanne? Jotenkin täräyttänyt maailmankatsomustanne tai ymmärrystänne, avannut ymmärrystänne jossain kysymyksessä. Ennen kuin siirrytään Jussi Halla-ahoon, mikä on järisyttänyt maailmaa? Halla-aholla oli sama vastaus molempiin kysymyksiin. Joo, kaikkien ajan säästämiseksi valitsin kummassakin kategoriassa saman kirjan. Maailma on täynnä kirjoja,
jotka jokaisen tulisi lukea, kuten Kalle Päätalon tuotanto tai Mika Valtarin tuotanto. Mutta ihmiset lukevat nykyään vähemmän ja sitä mukaan kun omat lapseni ovat kasvaneet aikuisiksi, niin olen yleensä tyrkyttänyt heille George Orwellin tuotantoa, joko tätä nimenomaista teosta tai Eläinten vallankumousta tai William Goldingin Kärpästen herraa, jonka Sari Essayah oli valinnut. Ja olen sanonut heille, että jos ette mitään muuta lue elämässäni, niin lukekaa ainakin nämä. Mielestäni näissä kirjoissa, jotka ovat siis karikatyyrejä, niin niissä on hyvin oleellista se, että miten samanlaisina tietynlaiset vallankäyttöön liittyvät trendit ja tendenssit ja vaarat ja riskit toistuvat aikakaudesta toiseen. Ne välillä kääritään eri nimisiin ideologioihin, jolloin niitä on vaikeampi tunnistaa. Ja ihmiset ovat ylipäätään huonoja tunnistamaan omassa ajassaan näkyviä tai kuuluvia niin sanottuja hiljaisia signaaleita. Ihmisillä on aina taipumus ajatella, että heidän oma aikansa eroaa kaikista muista historian ajankohdista. Ihmisillä on taipumus sellaiseen historian loppuajatteluun, ja se ei koske ainoastaan kylmän sodan jälkeistä maailmaa, vaan uskon, että se on koskenut kaikkia muitakin ajanjaksoja. Ihminen ajattelee, että minun elinaikanani ihmiskunta ja maailma tulee valmiiksi. Mutta niin kuin joku on sanonut, niin menneisyys on kummallinen paikka, jossa ihmiset tekevät outoja juttuja. Tämä pätee kaikkiin menneisyyden ajankohtiin, joita me voimme nyt ajantuomalla perspektiivillä tarkastella. Ja tämä meidän aikamme ei tule tekemään poikkeusta. Näitä meidän juttujamme ja meidän aikamme itsestäänselvyyksiä tullaan tarkastelemaan tismalleen samanlaisella hämmästyksellä, kun tästä kuluu 20 tai 40 vuotta. Ja tämä on sellainen asia, joka kannattaa aina pitää mielessään silloin, kun ihminen tarkastelee ympärillään tapahtuvia asioita. Asiat eivät tule valmiiksi meidän aikanamme. Ja sellaiset tietyt historian lainalaisuudet, joista monesti on seurannut erittäin huonoja asioita, niin ne ovat käynnissä myös juuri tällä hetkellä. Ja ne on voitu kääriä mitä makeimpiin ja kivoimpiin paketteihin ja niitä tarjoillaan hyvinä ja mukavina asioina, mutta niissä on ne samat vaarat ja samat riskit, joista nämä pessimistiset kirjailijat meitä ovat monesti varoittaneet. Se on ihan totta, että Euroopan historiassa on ollut turbulentteja aikoja ennen tätäkin hetkeä.